varapuheenjohtajaksi muutama viikko sitten. Ehkä sitä uraa ei ole hirveän pitkästi takana, vaikka kaikenlaista muuta tämmöistä luottamustehtävää on jo jonkin verran ollut. Mä oon siviilitöissä tuolla Nokia-renkällä tämmöinen kansainvälinen ostaja, eli kansainväliset jutut on jatkunut urheiluurankin jälkeen, kun mä olin siis tosiaan semmoinen 13 vuotta ulkomailla ja pelasin siellä ympäri maailmaa ja muuta. Mm. Joo. Ja Mila? Joo. Mulla urheiluura päättyi jo kauan aikaa sitten. Tuo on vähän vaikea. Kyllä mä muistan, miltä tuntuu olla urheilija, ei siinä mitään, mutta on sitten jo vähän aikaa. Nykyisin sen jälkeen, että olin yritysmaailmassa pitkään töissä, niin mä oon ollut kohtuullisen tovin tuossa lajiliitossa, eli taitoluistelun liitossa hoitamassa meidän viestintää ja on ollut esimerkiksi kevään MM-kisoissa vastasin taitoluistelussa niin mediasuhteista, viestinnästä ja markkinoinnista. Ja sano jotain niistä kevään kisoista. No joo, me varmaan oltiin kaikki siellä katsomassa. Me päästiin hyvään tavoitteeseen. Mitä tulee urheilulliseen tavoitteeseen, niin ei ehkä päästy, mutta jos puhutaan taloudellisesta tavoitteesta, niin tehtiin lähes 3 miljoonaa euroa voittoa, joka on aivan mahtava työnäyte siitä, että meillä ei ollut siellä omia tähtiä. Ja sitten tullaan taas tähän, että miten me hyödytään lehdistöstä, joka auttoi meitä siinä matkalla. Tietysti aina haluttiin päästä mahdollisimman korkeaseen lipunmyyntilukuun ja kaikki toimenpiteet, just tämä median kanssa ansaittu media ja kaikki muut toimenpiteet, ne oli todella tärkeitä. Että tässä ollaan vähän sellaisessa riippuvuussuhteessa kyllä urheilija ja media. Että ei siinä mitään, että kun sen pelin taitaa sit urheilija tai sitten lajiliiton edustaja tai muu, niin sit siitä voi tulla ihan kaunista. Joo, ja nyt tosiaan noita nuoria urheilijoita myöskin yritän meillä lajiliitossa kouluttaa ja auttaa heidän polullansa, kun he ottavat ensimmäisiä askeleita hyvin nuorena niin tuolla maailman huipulla. Eli meillä taitoluistelussa aikuisurheilijat ovat 16, 17, 18 ja siitä eteenpäin, niin siinä on paljon sellaisia sudenkuoppia, jos ei siinä ole kokeneita aikuisia heitä auttamassa, niin siitä minä teen.